No huomenta sitten. No ei vaan iltaa. Se olisi sitten reenien paikka jälleen. Ja tässä näin nyt väliajoissa tultu, niin ei vitti tonne ulos lähtee rillaille, heva, siis kävelee vielä, että vasta kasilta alkaa. Tässä näin penailla vielä sen verran, että melkein sitten heti alkaisi reeni, kun sinne pääsee. Tuossa Facebookista katsoin hauska video, kun oli semmonen, jossain Virossa oli joku ihme tämmönen omanlaisessa urheilu eventti, että virolaiset niinku ne niinku oli uintikilpailu, mutta ensin piti pullollinen vodkaa vetää. Pullollinen vodkaa, sen jälkeen uuden maali. Oliko se alla sinne 50 metriä, vaikka 100 metriä vai 150, en mä sitä kattonut. Tai tiiä. Et aika hulvaton kilpailu sillain, että ne vaan joi ne pisti aluksi ensin uimalaiset päähän, sitten ne otti pois. Sitten ne kävi huikkaamassa, sitten ne lähti uimaan, niin eihän edes päässyt sinne veteen, kun ne jäi siihen, en mä tiedä, hyppyalustallekin, sai notku ja yksi sammu siinä. Oli kyllä ihan hulvata. Joo, mutta kai tästä reenein tarvii siis suunnata. Ja eipä tässä mitään muuta. Nähdään taas. Ciao.